nyt olen varsinainen punk rock -bändi Suomessa. Ensimmäinen bändi, joka teki ton tyylisen levyn. Niin mä olin silloin niin sellainen niin sanottu nuori vihainen mies. Ja mä olin tosi vihainen silloin, niin sellainen aggressiivinen niin yhteiskunnallisesti. Ja ei mulle ollut niin sillä tavalla tärkeää se musiikki siinä. Se oli ihan sitä vaan, että se koko suhtautuminen, kun me käytiin esimerkiksi Helsingissä eka kertaa soittamassa, niin ei ollut niinku mitään väliä, mitä jengi siihen reagoi silleen. Oli vaan sellainen niinku fiilis, että tämä on tämä meidän juttu ja meitä ei kiinnosta pätkääkään, että mitä mieltä te olette tässä. Mä aiotaan soittaa kuitenkin, vaikka saataisiin kirveitä. Ja sellainen niinku tietty itsevarmuus, sellainen röyhkös, niin se ei sitten, kukaan ei niinku uskaltanut tulla niinku millään tavalla vittuilemaan. Rakkaus on voima, jota näkyy kappaleiksi. Kun omaa tuuta soimaa, ehkä pitää me anteeksi. Sanoja joita sanon, yhdeltä saada tänne kyyneliin. Se riittää vain tahdon, että vielä joskus palaisin. On suurin pankilla rakkaus. Vaikka ei käynyt maista niin, joskus vaikeampaa kuin yksinäisyys. On vaikea jakaa elämänsä tosin kirjassa. Kun tietää vaan elämänsä kerrotassa maailmassa. Maailma on täynnä kalvaa iso himoa, joka pelottava on tänäkään, mutta siinä on liikaa vetoa. Vapaus on suuri vankilan rakkaus, vai pelkää unelmaista viis, jos kaiken vaatii yksinäisyys. Siinä aika oli just